Espanjassa kuvattiin kesällä. Hyvän tasosta äänitystä. Ai että tuntuu korvassa hyvältä kuunnella. Ananasfarmia ei tälläkään kertaa Espanjasta löytynyt. Sen sijaan täältä studiosta löytyy ananasfarmi. Pistetään tohon noin kasvamaan. Tää laitetaan tähän. Ja ton ananaksen kasvua seurataan sitten läpi kauden. Ja sitten kauden lopussa syödään se pois. Tai voiko tätä edes syödä? En tiedä, varmaan kuole jos syön tämän. Älyttömän iso kiitos taas uusista superkiitoksista. Nyt ollaankin saatu taas lisää uusia jaksoja. Mitähän nekin taas pitää sisällään? No sehän selviää katsomalla. Mä jäin vähän miettimään viime jaksosta sitä parisuhdesovellusta, jossa sit seurataan, missä kumppani liikkuu. Mikä sellainen sovellus ees on? Kun nää menee niinku sarjassamme tämmösiä ei oikeesti tapahdu, mut sitten olevinaan kuitenkin tapahtuu. Onkohan Jyrke unelmähäistä tutuksi tulleen Jorman poika? Ja millähän perustein? Me juotiin ja nussittiin. Vittu sit nussitaan. Sit vois nussia. Enemmän naimpia. Me nussit ollaan. Mä panettaa jo nyt! Tuli tämmönen ilmoitus, että mies nussii seinää. Mulle tulee se virnen naamalle. Ja on tehnyt sitä jo useamman tunnin ajan. Saattais vaikka hyvin ollakin. Heitä tää kanava tilaukseen, mikäli reality-aiheiset reagointivideot kiinnostaa sua, ja paina tälle videolle peukku ylös, mikäli haluisit nähdä lisää temppareita. Tämä on Temptation Island Suomi. Viime video oli kyllä aikamoinen Elmeri ja Niko osalta. Että huomiohan ne sai ja siitähän ne nautti. Mulla tuli vähän semmoinen, että ollaanko tässä nyt niinku heittämässä parisin tehukkaan kontentin takia. Mitäs läks? Olis me tullut tänne niinku pelinappulaksi, että saat vähän näkyvyyttä itsellesi. The next morning. Mikä? Mulla täällä. Onks sä antanut noille kundeille ees varovaista mahdollisuutta niin kun tutustua suhun? Kyllähän sitä viime videossa yritettiinkin, mutta eihän siitä tullut yhtään mitään. Sopippeli. Sopippeli. Mä en siis rehellisesti sanonut niinku mitään selvää, mitä me keskusteltiin. Sopippeli. Kikkelis, kakkelis, niin. Ja mä vähän niinku jopa epäilen, että luovuttaaks tää nyt täällä kokonaan tää olemisensa, että lähteeks tää kotiin. Tää on silleen läppä, kun kaikilla on hirveen hinku päästä temppareihin, ja sit kun sinne ollaan päästy, niin ensimmäinen haastattelu saarella on tyyliin tätä luokkaa. Ei, mä tänne pitkäks aikaa muutenkaan tullu. Kuinka kauan ajattelit olla? Alle viikko olis tavat. Et niinku come on, älkää nyt pettäkö meitä katsojia. Eihän tästä tuu yhtään mitään. Ei tästä turhaa sanota, että on äärimmäinen parisuhdetesti. Kun joka kerralla näitä osallistuja vaan Ahdistaa. Mä teen nyt kontenttia vielä. Mulla on niin ikävä kriteeri oikeesti. Voispa joka ilta olla tälleen. Mulla pitää nyt haalareet joka päivä. Voidaanko nyt pleivisi? Tulee ikävä. Missä välissä se kontentti tossa nyt tapahtuu? No kasku, et vielä ruvennu jotain räkärättiä suutelemaan siellä niinku Juuso aikoinaan. Oikeesti Kiia, älä tee mitään, please. Please, kretee. Siis äijät, teistä ei saa kontenttia ees tekemälläkään. Elmerillä oli varmaan semmonen, että hän halusi koko ajan näytellä hihaa suunnilleen, että niinku täällä on Kiia ja mä nyt tiedän näyttääks se sit paremmalta, että sä niinku väkisin. Ihan väkisin joudut olemaan, jos ei oo sua ittees. Ja niinhän siinä sitten kuitenkin vaan kävi, että Jyrke on osoittautunut kaikista. No en nyt tiedä, voiko sanoa fiksuimmaksi. Onko sitten elämänkokemus vai mikä tuossa puhuu? Tiskauden 12. Husband material. Aviomies matskua on Jyrke! No niin, kerta kaikkia. Ja millähän perustein? Mä oon Jyrke. Ja nimihän tässä ei oo tärkeä, koska sen jälkeen kun mä nussiteit, teillä ei oo enää järkeä. Tää on kyllä kun niinku johonkin Eskari-iltapäiväkerhoon menis, kun Elmeria ja Niko näytetään ruudussa. Ja se on ihan totta. Täällä on bileet. Tää on bileet eikä semmonen kaikki on paskaa kokous. Mitä helvettiä? Aivan surkea ilta. Tällä hetkellä fiilis on ihan hyvä. Miksi he tuon voi vaikka olla sit jotain tuotannon ohjaamaa biletoimintaa tai muuta? Lopulta Jonna oli sit ainoa, kenelle nää bileet maistu.
Kuka sortuu? Tän tunteman perusteella Niko. Vitu, tuo on vitun muijat oikeesti. Mut jos se olisi oikeesti mitään hätää, niin eihän tommosesta nyt kukaan tolla lailla suutu. Jätkät yrittää väkisin saada itsensä näyttämään seuraavalla iltanuotiolla paremmalta ja sillä lailla, kun ei sen pitäisi olla semmoista, sen pitäisi tulla susta itsestään. Ja kyllähän nyt väkisinkin siellä toisella puolellakin tiedostaa, jos jotain juomapeliä on, että mikä nyt on sitten homman luonne. Mitä te sitä päiväkirjaakin siellä nysväätte jotain harakan varpaita sinne? Sehän tässä on katsojalle mitään seurattavaa. Sehän tässä kotisohvallakaan rupee ku... Ahdistaa. Ahdistaa vitusti hengitykseen. Teet sä romanttisia eleitä Kretelle? Mä oon aika hyvä peittää mun tunteet kyllä. Mikä lasketaan romanttiseksi eleeksi? Ja vielä tää jatkuu, tää idiooti esittäminen. Mr. Bombastic, bomba fantasta. Onks Krete ikin sanonut sulle jotain, että se toivois jotain? Se ruinaa kukkia. No niin, sit viet sille kukkia. Mä en siis ostanut ikinä kellekään naisille kukkia. Tosi kiva poikaystävä. Me mennäänkin Prismaan, se on silleen, että siinä olisi kukkia. Sitten mä sanoin, että en mä voi nyt ostaa, kun se pitää olla yllätys. Siis kun näette juttuja kuuntelee, niin ihmettelee, että ne on jopa noinkin pitkään pysynyt yhdessä. Alussa mä luulin, että tää Nikokin olisi jotenkin semmonen vähän skarpimpi jätkä. Mutta tässä ohjelmassahan se antaa itsestänsä ihan semmosen niinku puupääkuvan. Missä meidän sakset on tai jotain? Siis jotain ihan typerää. Mä en oikeesti löydä niitä. No meidän keittiön systeet on laatikossa. Mä en myöskään tiedä, että meidän vessassa on pistorasia, niin kuin sä kerroit mulle. Mä lataisin mun sähköhammasarjaa keittiössä. Mihin sä luulet, että Jasmine tällä reissulla haluaa vastauksia? Mulla ei ole mitään hajua. Hänen mielestään se oli hieno kokemus, joka olisi hyvä tehdä yhdessä. Mä kyllä vilpittömästi toivon, että tämän reissun jälkeen sä voit sanoa, että tämä reissu kannatti. Kannattiko lähteä tähän mukaan? Ei helvetissä! Mitä sä odotat seuraavalta? Mitä asioita sä haluaisit siellä nähdä? Mä olisin näkijä, joka ei nauttinut mitenkään liikaa alkoholia. Se oli ollut jonkunkaan uimassa, niin kuin kahdestaan. Se oli esim. Siitä se sanoi silleen, että jos se ei ole sille niinku ok, että mä meen jonkunkaan uimaan, niin mä en halua olla sen kanssa. Tää itse on ollut niin kännissä, ettei edes muista mitä on puhunut. Jos mä voi uida jonkun ihmisen kanssa, ja mä oon parisuhteessa, joku, mä en halua sen ihmisen kanssa parisuhteessa, jos se hyväksyy sitä ihan oikeasti. Sä sanoit ja toivoit, että Kiia ei olisi juonut siellä alkoholia. Miksi se on sellainen asia, että se aiheuttaa huolta. Sen aikaa selittelee asioita, mitä hän tulee katumaan. Tällä kertaa tämä asia taas kääntyy vaan toisinpäin. Mä mietin, että painoksen mieltä enemmän se, että mitä sen kumppani tulee itse näkemään. Kyseltiin siinä just, että kauanko ootte ollut yhdessä jne. Kiia meni vitun vaikeaksi ja se katsoi johonkin tiks pöytään. Niin, no, tiennyt siitä sitten. Vittu, onko sä jäänyt vierais? Miksi olis muuten tehnyt sillä? Siinä onkin varmaan käyty vierais. Onko sille mitä? Joo, on käyty vierais. Se teki Kiia kattoikin pöytää, mitä? Totta kai siellä oli jotain sinkkoja, ei ketkä puhu musta paskaa. Kuka puhuu sun mielestä paskaa ja mitä? Kuinka me ollaan yhdessä oltu oikeesti, niin se on ollut tosi niinku semmoista epäselvää. Mitä noillakin nyt on niin epäselkeä suhde? Selitetään vaan, että tunnettu jostain eskarista asti. Mä oon edelleenkin tutkija eskarista asti. Itse asiassa joo. Mä mietin ihan samaa viime videossa, mut en vaan sanonut sitä ääneen. Ei kyllä varmaan kaukana oo, että Kuronen joku ilta sanoo tuo iltanuotiolla, että tänne tullaan testaamaan parisuhteen kestävyyttä. Te ootte valehdelleet meille ennen tänne tuloa. Te ootte tullut tänne ilman sitä parisuhdetta. Ja se on selvinnyt meille vasta tässä matkan varrella. Olis hyvä kontsa. Kiia. Ja Krete. Teille mulla on yhteinen video. Mikä ihmeen yhteinen video? Ahdistaa. Entä Kiia? Samaa. Katsotaan miten veljekset pärjää. Miks ne ei vittu enemmän vaan juo? Ja nyt pitäis sit mukaan viikko odotella. No mä sit ootin viikon tätä niin hehkutettua iltanuotiovideoa. Eihän tästä tullut mitään uutta materiaalia tähän videoon. Joten aivan turhaa odotin taas yhtään mitään. Mennään taas seuraavan videon parissa. Siihen asti. Moi moi. Elmeri sanoi tossa, että hänen kahden päivän oivallus on se, että jos hän nyt sut näkis, niin puhelin lentäis tonne jorpakkoon ja sitä ei enää ikinä tarvittais. Uskoksä siihen? Siis ihan realistisesti en.